Kuka sieltä tulee? Tuleeko vitoselle hyppäämään? Okei. Ja kuka siellä on? Täällä kuvataan jo. Aareko. Vai Aare? Ai siellä se oli. No niin. Okei. Mennäänpäs tohon vähän, jos isi ottaa tästä kuvaa. Okei. Äläpäs vielä. Kuvataan vähän uimahallia. Älä vielä. Isi kuvaa tuolta reunasta. Noin kuinka korkealla ollaan. Kuinka omalla. Siinä on 3 metriä. Täällä. Oota vähän Natte. Uimahallia. Ei vielä. Noin. Sitten isi katsoo tästä. 5 metrissä ollaan ja siellä neiti on valmiina. Otapas sieltä kunnon vauhdit. On right. Ja pitkä loikka. Hienosti. Okei. Okei, tuu vaan.